kiitoksia tosiaan. Kiitokset vielä Niinalle. Ihan siis kerta kaikkiaan mahtava esitys ja hyviä esimerkkejä. Mä yritän itse asiassa jatkaa hieman samaan tapaan. Tanskassa on sellainen ravintola kuin Noma. Osa teistä varmaan tietää kyseisen ravintolan, koska se valittiin viime vuonna maailman parhaaksi ravintolaksi. Mun tosi hyvä ystävä Toni on siellä töissä testikeittiössä. Ja kun me katsotaan sitä, miten Noma on rakennettu teknisesti, niin siellä on 5, siinä on niin kuin tarjoulukeittiö, siellä on testikeittiö toki erikseen, missä Toni on duunissa, mutta sitten siellä on tarjoulukeittiö, joka on rakennettu siten, että siinä on tavallaan 5 eri keittiöpistettä ja sitten jokainen niistä on miehitetty niin, että on 5-6 kokkia niin kuin per tarjoilupiste. Ja sitten sen illan aikana, kun asiakkaat tulee sinne sisään, niille tarjotaan 16 ruokalajin illallinen ja jokainen näistä 5 pisteestä on sitten vastuussa jostain näistä osa-alueista. Ja ne raaka-aineet, mitä siellä tarjotaan, on joko niin tuoreita kuin ne vaan voi olla, tai sitten niitä on saatettu valmistaa jollain tavalla puoli vuotta, jopa vuoden ajan. Ja kaikki ne annokset on yhdistelmiä näistä raaka-aineista. Tässä on kuvassa on merietanaliemi ja sitten siinä on käen kaalista otettuja eri värisiä kukkia kiinnitetty tuohon reunaan. Ja saavutettavuusnäkökulmasta tarjoillaan siis tästä tällaisesta merietanan kuoresta, joka on sellainen spiraalimainen ja ryystetään siitä. Ja jos me lähdetään katsoa, että miten tämä liittyy millään tavalla teknologiapuoleen, niin se käyttäjäkokemus, se on helpoin ymmärtää heti. UX-käyttäjäkokemus on se, kun sä kävelet sinne ravintolan sisään ja kokit ottaa sut vastaan, tervehtii sut viedään sun paikalle, sä istuudut ja sit sä saat sen illallisen nautintona sen illan mittaan. Ja kehittäjäkokemus eli DX on tietysti se, miten ne kokit ja ravintolahenkilökunta kokee sen illan, kokee sen työn, millä ne tarjoilee sitten näille asiakkaille sen illallisen ja saavutettavuus yllättäen AX on tietysti se, että miten helppo tällaista illallista on lähestyä. Jos me katsotaan sitä, miten ravintola-ala on muuttunut viimeisinä vuosina, ravintola-ala on kuitenkin satoja vuosia vanha ala, niin siellä on yllättävän paljon kiinnostavia samanlaisuuksia siihen, miten IT-ala nykyään toimii. Eli jos me ajatellaan nyt vaikka tämän tyyppistä ravintolaa kuin Noma, niin ihmiset ajattelee heti, että okei, kun mä menen sinne, niin mun pitää tietää hirveästi etukäteen, miten täällä tulee käyttäytyä, tai mistä mä tiedän, mitä mä syön, tai miten tämä asia ylipäänsä toimii. Ja ensimmäinen puolisko mun esityksestä 4 osa-aluetta, mitä mä haluan nostaa esiin, mitkä on sellaisia asioita, mitkä toimii tosi hyvin myös IT-maailmassa. Oppeja, jotka on tietysti meidän asiakkaalta mun kokemuksista, mutta myös sellaisia, mitä tapahtuu Nomassa päivittäin. Sitten sen jälkeen mä käyn muutaman asian, mitä teknologia mahdollistaa, joka sitten tietysti vie meidät vähän poispäin täältä ravintolapuolelta. Ja ensimmäinen ja tärkein sellainen osa-alue, mikä tapahtuu tällä hetkellä maailmassa, on se, että siirrytään korkeasta kontekstista matalaan kontekstiin. Ja musta oli kiinnostavaa, me oltiin tuossa Pimeä Cafeessa juuri kokeilemassa Odan verkkokauppaa. Ja tavallaan mä selitän lyhyesti, korkea konteksti tarkoittaa siis sellaista kulttuuraalista tilannetta, missä asioita ei tarvitse sanoa suoraan, koska kaikki tietää, esimerkiksi suomalainen kulttuuri tai japanilainen kulttuuri, kaikki tietää, miten kuuluu käyttäytyä. Ja viestit annetaan tavallaan implisiittisesti, että sä et välttämättä kerro koko asiaa kerralla. Jos me ajatellaan ravintoloissa, sä meet vähän ennen 2000-lukua Savoy-ravintolaan Suomessa, niin sä tiedät, että sulla pitää olla pikkutakki ja kravatti. No jos sä satuit unohtaa, niin kun sä saavut ravintolaan, niin siellä on hyllyssä valmiiksi pikkutakkeja, jotka saatetaan sulla sitten päälle. Ja pöydässä saattaa olla esimerkiksi 30 erilaista aterinta, muun muassa vaikka osterihaarukkaa tai sorbettilusikka.
Ja jos sä et tiedä, mitä ne on, niin ei se ole mitään hajua, miten ne toimii. Niin nykypäivänä ravintolamaailmassa tämä on tehty huomattavasti saavutettavammaksi. Nomassa, kun sä menet sinne, istut alas, niin sulle tarjoillaan se annos, se kuvaillaan tarkasti, sulle annetaan ne työvälineet, mitä sä tarvitset sen kyseisen annoksen syömiseen. Ja itse asiassa Helsingissä Helka-hotellissa, se on piilossa sellainen ravintola kuin Omadi, niin siellä suurin osa annoksista syödään ihan vain käsin. Eli tavallaan tehdään se mahdollisimman helposti saavutettavaksi. Ja tämä sama asia liittyy oikeastaan siihen, mitä IT-maailmassa on tapahtumassa. Eli asiakkaille tai käyttäjille asiat tehdään heti ilmiselväksi. Eli kun sä käytät jotain palvelua, niin sulle selitetään, miten tämä palvelu toimii ja mitä sun tulee siinä tehdä. Ja niin kuin tässä Oda-tapauksessa, niin jos sä haluat sen ravintosisällön siitä tuotteesta, niin se löytyy heti sen tuotekortin yhteydessä. Eikä sun tarvitse alkaa etsiä esimerkiksi toisista lähteistä tai mikä pahinta valmiiksi tietää, miten se toimii. Tai mistä tämä tieto tulee. Ja sama, jos me ajatellaan, miten paljon on tällä hetkellä puutetta ohjelmistokehittäjistä tai ohjelmistokehitykseen liittyvistä ihmisistä, niin mitä vaikeammaksi me tehdään siihen organisaatioon ja siihen kehitystyöhön pääsemiseen tällä niin sanotusti korkealla kontekstilla, niin sitä vaikeammaksi me tehdään myös se organisaation toiminnan skaalaus, koska ihmisiä on vaikea löytää, ne on vaikea saada mukaan, jolloin se johtaa helposti siihen, että meillä on niin kuin pitkä aika ennen kuin ihmiset pystyy edes olemaan tuottavia omassa työssään. Noma on siinä mielessä hyvä esimerkki, että 3/3 niiden työntekijöistä on harjoittelijoita, jotka tulee ympäri maailmaa, ja ne on käytännössä ensimmäisenä tai toisena päivänä jo mukana niissä kehittiöpisteissä tuottamassa annoksia asiakkaille. Eli tavallaan tehty se helpommin lähestyttäväksi. Sitten toinen mun suosikkialueeni on niin sanottu blameless postmortem. Tämä on ensimmäinen kerta, kun mä joudun lainaamaan vähän englannista. Ja tämä on niinku, mä oon tehnyt kalvosettejä, joissa on zombeja, ja se tietysti johtuu siitä, että se on aika raflaavaa puhua blameless postmortemista. Mutta ajatus on se, että jos tapahtuu jotain, joku poikkeus, tai saadaan joku asia valmiiksi, niin kokoonnutaan yhteen joko sillä tiimillä, organisaatiolla, joskus jopa asiakkaan kanssa, ja käydään läpi, että mitä tapahtui, syyttämättä ketään. Ja jo 20 vuotta sitten Ron Westrum, jotkut on ehkä tutustunut kyseiseen hahmoon, niin kuin rakensi tällaisia organisaation erilaisia typologioita, ja se havaitsi, että tällainen generatiivinen typologia on kaikkein paras. Siinä tavoite on se, että viesti kuljetetaan heti läpi organisaatiosta, ongelmiin puututaan heti ja tutkitaan, mistä se johtuu, ja palkitaan kokeilukulttuurista. Ja se oli tietysti jo 20 vuotta sitten, kun Agile vasta lähti liikkeelle, niin huomattiin, että on varsin vallankumouksellista. Ja nykyään se kuulostaa tietysti lähemmäs itsestäänselvyydeltä, mutta se on silti sellainen asia, josta mun mielestä kulttuuraalisesti on tavallaan niin kuin, se on se ensimmäinen vaihe, mistä lähdetään liikkeelle. Syyttämättä ketään tutkitaan, miten me onnistuttiin, jotta me voidaan onnistua paremmin tulevaisuudessa. Toinen mun suosikeistani on rakentaa siltoja, eikä lauttoja. Ja mä kuulin tämän itse 2007, mä luulen, että tämä on niin kuin, te olette saattaneet jopa kuulla tämän Build Bridges, Not Ferries, joka tarkoittaa sitä, että kun rakennetaan organisaatiota, rakennetaan suhdetta siihen asiakkaaseen, niin tehdään se suoraan. Me viestitään suoraan niiden henkilöiden kanssa, jolla se tieto on. Me ei käytetä siihen välikäsiä, esimerkiksi tiimiliidejä, eikä me käytetä siihen työkaluja, niin kuin esimerkiksi vaikka Jiraa, vaan päinvastoin se kommunikaatiokanavat rakennetaan suoraan niiden ihmisten välillä, joilla se osaaminen oikeasti on. Ja siitä päästään itse asiassa yhteen asiaan, joka on muuttunut tosi paljon nyt koronan aikana. Eli just ennen koronaa
kaksi henkilöä, Skelton ja Pais, kirjoitti kirjan tiimitopologiat tai team topologies, joka muutti tosi paljon sitä, miten organisaatiot tänään lähestyy sekä niin kuin ketterää ohjelmistokehitystä, että sitä, miten tuotteita kehitetään asiakkaille. Ja tämä tiimitopologiat, niin ne sisältää 4 erilaista tiimityyppiä. Ja se, mistä tietysti kaikkein eniten on puhuttu, on nämä niin kuin itsenäiset asiakaskehitystiimit, jotka voi itse organisoidusti tuottaa asiakkaille lisäarvoa, uusia ominaisuuksia. Mutta niiden tueksi tarvitaan muunkinlaisia tiimejä. Ja ne muut tiimit on niin sanottu platform-tiimi. Eli tämä platform-tiimin tavoitteena on tarjota näille asiakasohjautuville tai niin kuin, Stream Aligned on ehkä paras suomennos kaikesta huolimatta, sellaisille tiimille se alusta, jonka päällä ne työskentelee. Ja sitten sen lisäksi on enabling teams, eli sellaiset tiimit, jotka auttaa muita tiimejä oppimaan ja ottamaan käyttöön uudenlaisia toimintatapoja. Jos me ajatellaan Suomessa isompia organisaatioita, niin suurin osa on jo luonut tällaisia tiimejä, jotka liikkuu siellä organisaation sisällä muiden tiimien kanssa ja auttaa heitä ottamaan uusia toimintatapoja käyttöön. Ja 4. on tällainen niin sanottu complicated subsystem teams. Siinäkin on niin kuin suomentaminen hieman haastavaa, mutta monimutkaisten järjestelmien tiimit. Jos me ajatellaan tällaista, vaikka otetaan tämä ODA esimerkiksi, niin tällainen niin kuin monimutkainen subsysteemitiimi saattaisi olla esimerkiksi vaikka se tiimi, joka vastaa kokonaan siitä maksuliikenteestä ja maksuliikenteen järjestämisestä sen tuotteen sisällä. Eli joku sellainen selkeä yksittäinen osa-alue, joka voidaan erottaa ja joka on usein tosi monimutkainen. Ja joskus se saattaa olla sitten vaikka joku niin kuin matemaattinen tai tekoälyyn liittyvä asia, mikä sitten irrotetaan siitä tavallaan suorasta asiakasvirrasta, mutta sitä tarvitaan kuitenkin siinä vaiheessa, kun luodaan sitä asiakassisältöä. Ja on havaittu, että tällainen toimintatapa tietenkin niin kuin auttaa siihen, että se kuormitus, mikä tulee siitä, että pitää oppia paljon asioita, käyttämään paljon työkaluja, siirtymään sinne korkeampaan kontekstiin, jotta se toiminta olisi tehokasta, niin tällainen niin kuin tiimirakenne helpottaa sitä. Ja samalla kun sä teet tietysti oman tiimin kanssa töitä, niin nämä edellä mainitut asiat auttaa siihen sen psykologisen turvallisuuden luontiin. Tai niin kuin Niina puhuu, empatiaa. Hyvä. Sitten mennään teknisempiin asioihin. Mä en nyt kysy teiltä, että ketkä on kuullut design-systeemeistä. Sen takia, että mä toivon, että Antero ja Elina kysyy sen kohta. Mutta mä ihan lyhyesti intron design-systeemit on siis sellainen kirjasto uudelleen käytettäviä komponentteja, jotka organisaatiossa viestii sitä visuaalista ilmettä ja sen organisaation, tavallaan sen niin kuin organisaation ulkonäköä ja brändiä. Mutta sen lisäksi on liitettävissä siihen, että miten me luodaan sille organisaatiolle sellainen ilme, joka sisältää sitten vaikka saavutettavuutta ja käytettävyyttä ja sitä kautta helpottaa sen tavallaan koko tuoteportfolion johtamista oikeampaan suuntaan. Ja se on tosiaan, niin kuin, jos tähän asia kiinnostaa, niin se kannattaa ehdottomasti jäädä kuuntele se seuraava. Ja ajatus on se, että tällaisen design-systeemin kautta organisaatio voi luoda näiden striimiohjautuvien tiimien tai itse organisoituvien asiakaskohtaisten tiimien kautta sellaisen toimintatavan, joka liittyy sen muun organisaation toimintaan. Jos me otetaan vaikka mun oma suosikki päivämäärä valitsin, date picker, niin se on usein hirveän vaikea toteuttaa. Ja kovinkaan moni tällainen valmis design-systeemi ei välttämättä vielä osaa tehdä sitä. Ja sitten jos meillä on useita erilaisia applikaatioita, niin me monesti joudutaan nimenomaan se päivämäärä valitsin toteuttamaan jokaiseen niistä erikseen. Niin
silloin kun meillä on käytössä tehokas design-systeemi, niin me voidaan välittää se yksi hyvä ratkaisu kaikkiin näihin muihinkin sovelluksiin ja parhaimmillaan jopa erilaisiin päätelaitteisiin. Sitten ehkä se mun lempiaiheeni. Mä yritän puhua mahdollisimman vähän tekniikkaa, mutta käytännössä kun me toteutetaan nykypäiväisiä sovelluksia, niin me joudutaan käyttämään hirvittävä määrä työkaluja. Monet meidän asiakkaista käyttää 50-100 erilaista työkalua, jotta ne saa sen toteutetun ohjelmiston ylipäänsä toimitettua asiakkaan käyttöön. Eli jos se on vaikka ihan tavallinen mobiiliapplikaatio, niin siihen saattaa liittyä 50-100 erilaista työkalua, jotta sen saa välitettyä asiakkaalle sisältäen kaikki nämä niin kuin jirat ja jatkuvat laadunvarmistukset ja muut. Mä mainitsin aikaisemmin ne niin sanotut platform-tiimit. Niin usein organisaatiossa on hyvä olla sellaiset tiimit, jotka huolehtii siitä, että on käytössä sellainen automaatioalusta, jossa näiden kehittäjien ja kehitystiimien ei tarvitse itse opetella käyttämään kaikkia niitä 50 työkalua ja ymmärtämään niiden tuottamaa informaatiota, vaan päinvastoin saamaan sen informaation niin sanotusti sillä alemmalla kontekstilla. Eli silloin, kun se informaatio syntyy, sellaisin selityksin, että sen voi ymmärtää. Ja jos mennään takaisin Nomaan, niin se tarkoittaisi käytännössä sitä, että jos se niin sanottu luukkuvahti, eli sen yhden keittiöosan, 1/5 pääkokki huomaa, että joku raaka-aine ei kelpaa. Jos se on valmistettu 6 kuukautta sitten, niin sitä ei voi enää muuttaa. Ja usein tämä sama asia liittyy saavutettaviin tai käytettäviin palveluihin. Se ominaisuus on saatettu tehdä jo 6 kuukautta sitten, ja sitten kun sitä ollaan esittelemässä asiakkaalle, niin huomataan, että okei, tämä ei olekaan hyvä, se pitää muuttaa. Ja vaikka me IT-alassa usein ajatellaan, että no, se on ihan helppoa, pyyhitään se vaan pois ja tehdään uudestaan, niin se ei ihan aina valitettavasti mene sellaisella tavalla. Sen takia on tärkeää, että löydetään keinot, joilla se informaatio syntyessään viestitään oikeille henkilöille. Ja sitten ehkä yksi sellainen kiinnostava asia, mä tuossa oltiin tuolla Pimeän kafeessa, niin hyvin paljon saavutettavuusasiantuntijoita tietysti niin kuin paikalla tänään, mutta ylipäänsä mä huomaan, että Suomessa se osaaminen on tosi korkealla tasolla. Ja mun ilokseni on niin kuin koko ajan kehittyy lisää työkaluja, jotka liittyy nimenomaan saavutettavuuteen. Eli esimerkiksi kun valitaan sitä maksuvaihtoehtoa siellä verkkokaupassa, niin ne pankkikortin logot ei ole ainoastaan kuva, vaan niissä aidosti selitettäisiin, että mikä maksuvaihtoehto kukin on. Niin tällaisen niin kuin automatisoidun saavutettavuustyökalun käyttöönotto on usein hyvin järkevää. Ja nyt jos me ajatellaan, että meillä on se automaatio jo olemassa, meillä on platform-tiimi, meillä on se tuotantoputki, jota erilaiset tiimit voi käyttää, niin tällaisen toimintatavan liittäminen koko sen organisaation toimintatapoihin tapahtuu aika helposti. Se voidaan liittää osaksi sitä automaatiota. Ja tämä on myös sellainen asia, mistä toki muutamalla sanalla seuraavassakin puheessa. Sitten pari lisäasiaa. Yksi sellainen muistutus, minkä mä huomaan sellaisille toimijoille, jotka niin kuin tässä kohtaa mun puhettani on silleen, että tässä on hirveän paljon asioita, miten ihmeessä mä pystyisin ikinä ottaa nämä käyttöön. Niin hyviä uutisia. Isot organisaatiot maailmassa on tehnyt valtavasti duunia, jotta nämä toimintatavat on saatu käyttöön ja jotta ne työkalut, mitkä on moderneja, olisi kehitetty joko avoimeen yhteisöön tai sitten saataviksi jollain tavalla niin kuin järkevästi erilaisille toimijoille. Ja se tarkoittaa sitä, että viimeisen 10 ja 20 vuoden aikana on ollut paljon työkaluja, jotka on johtanut tähän pisteeseen, missä me ollaan tänään.
mutta joita ei enää käytetä. Jos näihin uusiin toimintatapoihin lähtee tänään, niin voi hypätä aika monen sellaisen asian yli, jota toiset on joutunut tekemään tässä välissä päästäkseen siihen, missä ne on tänään. Ja viimeisenä haluan muistuttaa vielä, että mitä ikinä te teette tai organisaatiot tänään tekee, niin tärkeintä on muistaa se, että luodaan sellaiset toimintatavat, jolla se asiakasarvo luodaan yhdessä. Mukaan lukien tietysti ne asiakkaat, mutta sitten myös asiakkaista ne edustajat, jotka esimerkiksi käyttää tai tarvitsee erilaisia asioita tältä palvelulta. Mä kuulin, että Eficodia esiteltiin, niin mä hyppään sen yli ja mennään suoraan viimeiseen kalvoon. Ajattelin, että se on kiva, että se on jotain muuta kuin vaan teknistä, ja siinä on friteerattuja kehäkukkia ja keltuaista ja viskiä dippinä. Kiitos.